Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla lähdetään jatkamaan Scarlet ja Violet base-setillä. Tämä punainen Koraidon kautta Scarlet ETB. Ai että, 9 boosteria, todella tyylikäs promo. Eiköhän lähdetä avaamaan tätä. Viime kerran se liila ETB oli ihan huikee. Toivottavasti täältä napsahtaisi edes yksi niistä alteista. Mä haluaisin nähdä semmosen livenä ja tietenkin saada mun kokoelmaan, koska ne on tosi hienoja. Mutta katsotaan mitä täällä on. Viimeksi tuli tosiaan kultaista korttia vähän tommosta. Kannattaa käydä tsekkaa sekin ehdottomasti. Meillähän oli ruudukon kanssa siinä pieni backpattle myöskin. Mutta nyt lähdetään avaamaan tää toinen, tää punainen ETB. Ja katsotaan mitä Koraidon tarjoaa meille. Boksia auki. Täällä on tää vihkonen. Mä nyt en tätä käy silleen läpi, koska no, ehkä kivempi vähän yllättyä silleen, että mitä kaikki kortteja tuolla on. Pahvit pois. Löytyy perus läjä energiaa, todella tyylikkäät sleevet. Sitten täältä löytyy näitä dividereita, erittäin hienot. Ja siitä nopeammalle koodikorttia. Poison ja burn markerit, erittäin tyylikkäät nopat. Ja tietenkin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9 boosteria, niin kuin Scarlet Violet ETBissä nykyään kuuluu ollakin. Kaikissa Scarlet Violet-ajan Elite Trainer-bokseissa mun mielestä pitäisi olla 9 kappaletta boostereita sekä promokortti. Et nykyään pitäisi tulla niin kuin jokaisessa ETBissä promokortti, ja itse asiassa, joo, on se täällä. Ja tässä tää olisi Koraidon, tää promokortti, siis ihan älyttömän hieno, ja mulla on itse asiassa täällä pöydällä vieressä tää Miraidon, mikä tuli siitä toisesta. Elite Trainer Boxista tää promokortti, siis nää on niin upeita. Ja mun mielestä on tosi kiva, jos oikeesti nyt jatkossa rupee ole silleen, että ETBissä on aina promokortit. Koska onhan nää nyt niin kivoja, nää on niin hienoja, plus saa periaatteessa yhden boosterin enemmän kuin aikaisemmin noissa normiseteissä. Toki juhlaseteissä on ollut 10, mutta toi 9 on mun mielestä aika kiva. Ja sitten tietenkin tämmönen tosi kiva säilytyslaatikko. Lähetäänpä avaamaan boostereita ensimmäistä käyntiin Miraidon artilla. Ja nyt joku altti vaan, niin mä olisin niinku tyytyväinen. Viimeksi ei tullut alttia, joten täältä saisi nyt tulla siitä koodia. Tuli energia, lähetäänkö heti nappaamaan jotain herkkua. Squovetti, Chargadet, Lechunk, Lorges, Muk, Vivillon, Meditite, Reverse, Arboliva Reverse ja viimin. Mä en jaksa. Ei voi olla, että me aloitetaan tää Elite Trainer Boxi Skölö Rytke hololla. Ei, tää oli tässä, nähdään ensi videossa, hei. No ei, pakkohan meidän avaa nää loput 8 boosterit. Mä en ala. Mihin se kortti edes meni? Missä se on? Mä heitin sen johonkin, mutta se katosi täällä. Siis tää on nyt mun neljäs tällainen, ja mä en oo paljoakaan avannut tätä settiä, siis tää on uusi drampa mulle. Mä vihaan tätä Pokemonia, mä vihaan tätä korttia. Mä en halua näitä yhtään enempää. Pokemon, Scarlet Violet, mä en halua yhtään Skeleritke-holoa enää. Jos täältä tulee Skeleritke, niin sit mä oikeesti lopetan tämän videon ja teen näistä lopuista erillisen videon. Koodi, vesienergia, ja sieltä Tarountula, Riolu, Magneton, Glavitzer, Nestball, Pachirisu, Picnic Basket, Magnemite Reverse. Yes! Wow, mikä kortti! Mä en kylläkään tiedä, miten tää lausta. Onks tää niinku en mä tiedä, miten tää lausta on, mutta tää on todella hieno. Tää on niin hieno kortti. Oi että, mikä siellä on takana? Klaffi holo! Siis mä tykkään tästä Pokemonista jostain syystä tosi paljon. Tää on niin jotenkin hauskan näköinen. Siis, ja mulla ei edes oo tätä holoa, joten tää kelpaa oikein hyvin. Mut ai että, tää Full Art Trainer, mä en nyt enää edes yritä lausua tätä, koska mä en osaa. Mä en tiedä, miten tää lausutaan. Siis, ei mitään haju, mutta tää on ihan älyttömän hieno kortti. Siis, ai että. Miksei tää voinut tulla tosta ekasta boosterista? Miksi ton ihme krokotiilityypin piti tulla alkuun yrittää pilaamaan tää? Mut ei. Onneksi tuli ehkä niinku hieman parempi kortti, joo, mikä nyt pelasti kyllä tän videon. Kiitos tästä. Sieltä koodia, kolmatta boosteri auki, Darkness Energia. Meinasin tähän korttitempun. Meinasin Energy Switchi, Varum, Clowncher, Skido, Toxtricity, Mousehold. Mä en tämmöstä saanut aikaisemmin. Tää on muuten aika söpö kortti. Grokalor, Katie Reverse, Kakne Reverse ja
Mä luulin jo, että tuolla tulee Skelleritge, mut ei onneksi Armarouge. Tää niinku, siis mulla on tää jo ihan sama, kunhan se ei ole Skelleritge holo, niin mikä vaan muu käy. Siitä koodia, psykik energia ja tandemaus, mikä tää oli, smoliv? Niinku olivi. Olive, smoliv. Aaaa, olive, smoliv. Primeape, Pavmi, Heracross, Defiance Band, Drifblim, Energy Retrieval, Quaxly Reverse, viimeisenä on jotain. Viimeisenä on jotain! Spidups EX, Full Artti, kyllä, wow, hieno, ai että, kelpaa. On muuten ihan älyttömän hieno, siis nyt kun on nää hopeat reunat, niin nää Full Artitkin on niinku, nää niin upeita. Spidups EX, Full Artti, todella kiva kortti, todella kiva väritys siis, ai että, kiitos. Tää ETB, siis tää taitaa olla tyylin paras ETB ikinä. Täältä jos napsahtaa nyt jotain vielä hullua, niin siis wow. En tiedä mitä sanoa. Ja mulla on täällä vielä 1, 2, 3, 5 boosteria jäljellä, joten täältä oikeesti saattaisi jotain tullakin. Siitä koodia, metallienergiaa, Houndour, Getodle, Magikarp, Magnemite, EXP Share, Toedscruel, Vitality Band, Reversenä Dondoso, Uupineko Reverse ja viimeinen, oi että Toxicroak EX, ai että, nää perus EX-ätkin kelpaa tässä alkuvaiheessa oikein hyvin, koska mulla ei vielä oo tätä, ja kyllä mä yritän kerätä tätä setin täyteen, en välttämättä master settiä, koska sen joutuisi laittaa sellaiseen isoon kansioon, ja mä en oikein tykkää niistä isoista kansioista, niin sen takia mä ehkä kerään tätä ilman reversee. Toki, jos tässä nyt tulee sille avattu paljon, että niin kun ne kaikki reverset sais vetämällä, niin sit se on melkein ihan sama heittää masterinä, mutta kerätään nyt näin alku ainakin ihan normisettinä. Sieltä koodia, tulienergia, ai että, Toxel, Ralts, Growlit, Chupet, Arven, Kakturne, Mesagosa, Mankeu Reverse, Sprigatito Reverse ja viimeinen on Myuskarada Holo tai jotain sinne päin. Ai että, mulla ei vielä oo tätä. Tämän boosterin jälkeen olisi vielä 2 kappaletta boostereita. Voisiko saada jonkun niistä altarteista? Please, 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 please. Fighting energiaa. Drifloon, Sprigatito, Flitzle. Mikä Flitzle ku? Flitle, ei mikä Flitzle, Seviper. Penny, tästä olisi kiva saada se Full Artti. Medicham, Quaxwell, Lucario Reverse, on muuten tosi hieno. Fidou Reverse, viimeinen Professors Research Holo. Mulla ei itse asiassa tätäkään taida vielä olla, joten kelpaa. Tokavikan boosterin kimppuun, ja mitä täältä löytyy? Oi että, nyt jotain isoa, please. Koodia, energiana Psychic, ja lähdetään katsomaan. Pokeball, Rotom, Palpad, Flabebe, Spiritomb, Ultra Ball, Espatra, Drowsy Reverse. Wow, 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 wow. Glouncerin Artrare, todella hieno. Onko täällä jotain muuta? No tietenkin täällä on holo, Annihilape holo, erittäin kiva, tykkään tästä Pokemonista, mutta tää Glouncerin Artrare, erittäin hieno, ja siellä on, mikähän tää Pokemonin nimi oli, mä en muista tätä, mutta kurkkii tuota reunasta, todella siisti. Ja sitten katsojat, viimeinen boosteri, Gyarados Artilla. Ai että muuten se Gyarados Full Artikin kelpaisi, mutta mieluummin mä nyt haluaisin jonkun Alt Artin, koska ne on kuitenkin niitä kalleimpia kortteja tässä setissä, ja kun yrittää kerätä täyttä settiin, niin se olisi kiva, että saisi vedettyä ne kalliit, mutta katsotaan miten käy. Rare Candy, Fidou, Dedenne, Lucario, Rock Chest Plate, onkohan tää niinku Setitan vai Ketitan vai jotain semmoista, en mä tiedä. Grimer, Staraptor, Reverse, hetkinen. Ah, tää oli reverse tää Grimeri. Tässä on jotenkin niin himmeetä, että mä en edes tajunnut. Ja viimeinen Revavroomin holo. Okei. Sanoisin kyllä, että ehkä kyllä se edellinen ETB oli parempi, mutta ihan jees oli kyllä tääkin. Jälleen kerran muuten tästäkin elitestä tuli 11 vetoa, jos laskee holot mukaan, samoin kuin siitä edellisestä, eli se taitaa ehkä olla joku semmonen, että sä saat pakosti 11. Ja tässä oli niinku 4 parempaa, ja sit loput oli näitä holoja, mut no ihan kivat vedot kyllä saatiin, voitais äkkiä vielä kurkkaan nää. Täältähän tuli Glaffi holo, ja siis tää Pokemon on niin kiva. Armarouge holo. Professors Research holo. Myuskarada holo. Revavroom holo, Annihilape holo, Toxicroak EX, ai että, Glouncerin Artrare, ai että,
Spydops EX Full Artti, ai että. Ja viimeisenä täältä tämä Jazg, Jag, ja jotain nukkumassa ollaan Full Artti, ai että tää on siisti. Kiitos kun katsoitte videon, kanavatilaukseen, tykkäystä videolle. Jättäkää kommenttia, mikä tämän päivän vedoista oli teidän lemppari. Siis tää setti on vaan niin huikea, mun on pakko varmaan ostaa ehkä boosterboksi. Mitä mieltä ootte? Jättäkää kommentti, pitäisikö hommata boosterboksi? Pitäisikö? Vähän kyllä niinku, semmonen voisi maistua kyllä. Saisi tätä settiä varmaan vähän paremmin täyteen kuin näillä eliteillä. Niinku, mitä pistä mietintä? Jättäkää kommentti, jos tarpeeksi moni kirjoittaa, että hommataan boosterboksi, niin sit hommataan boosterboksi ja ihan sama. Kerätään tätä settiä, tää on niin huikea setti, mä tykkään tästä. Niin hienoja kortteja siis, ai että. Mut me nähdään sit seuraavassa videossa, ei muuta kuin moi.